Tervetuloa äänestämään Heimo-äänestysjärjestelmällä. Äänestämistä varten tarvitset älypuhelimen, tabletin tai tietokoneen, joilla pääset kirjautumaan äänestysjärjestelmään. Tai vaihtoehtoisesti voit äänestää kokouspaikalla järjestäjien koneilla kokouspaikalta löytyvässä äänestyspisteessä. Ennen äänestyksiä toimitamme teille kutsut äänestysjärjestelmään sähköpostitse. Kutsun lopusta löydätte kokouslinkin ja kirjautumiskoodin. Kirjautumiskoodi kannattaa joko kopioida tai merkitä muistiin, ja sen jälkeen klikkaatte kokouslinkkiä, jolloin päädytte kokouksen kirjautumissivulle. Kun syötätte saamani kirjautumiskoodin, voitte klikata kirjaudu, jolloin pääsette järjestelmään sisään. Järjestelmässä näkyy ainoastaan kohta äänestykset, jonne äänestykset ilmestyvät sitä mukaan, kun kokouksen järjestäjä niitä aktivoi. Kun klikataan äänestykset auki, näemme tänne aktivoidun testiäänestyksen, jossa voimme valita haluaman vaihtoehdon ja sitten klikata äänestä, jolloin ääni tallentuu järjestelmään. Kun kokouksen edetessä tulee uusia äänestyksiä, ne tulevat näkyviin tänne äänestysjärjestelmään samalla tavalla kuin tämä ensimmäinen. Järjestelmässä voi olla kirjautuneena koko kokouksen ajan, tai sinne pääsee kirjautumaan aina uudestaan näillä samoilla tunnuksilla kuin tässä ensimmäisessä. Mainiota kokousta, tehkää hyviä päätöksiä.